Noi aina et mä aloittaiskaan, sit vaihoin kaistaa, mäkin tahon maista. Aloin skumpaa peltsiä, kerro mist sitä saa, joka ältä kaupungilla ettinä säätö. Nyt jenginä vetää ihan mitä vaan, kiinnostelu aikuisten keksimät säännöt. Tehtiin se päätös, että tää on se case, alettiin chasea sitä vitun fiilis. Vaik sitä ei saa ikinä vaan kiinni, ei mikään niin leijä.